Jussi Varas, terve. Voisiko häiritä hetken, vaikka tuo viime tapaaminen ei ollutkaan mikä menestys? No, minä haluan tekijän yhtä paljon kiinni kuin sinäkin, että miten voi olla avuksi? Mulla on yksi nimilista. Hinkkanen, Taanila, Möller ja listan viimeisenä on tämmönen kuin Anttila. No, luettelit minulle juuri Iltaruskon potilaiden nimet satunnaisessa järjestyksessä tosi, mutta ei siinä ole mitään salaista tai ihmeellistä. Osaatko kertoa, mitä tähän listaan liittyy nimi Virtanen? No, meillä oli eräs potilas nimeltään Ursula Virtanen, mutta hän poistui. Siis kuollut vai? Muistaakseni helmikuussa. Mihin hän kuoli? Täysin luonnollisesti, lopetti hengittämisen. Osaatko kertoa tästä Virtasesta mitään muuta? No, tämä Virtanen oli entinen kamreeri, jota hän sai autella toimistossa. Mutta hän oli niin utelias, että Susanna joutui tekemään siitä lopun. Mutta oliko tällä Rouva Virtasella niin kaikki astiat kaapissa? Ehdottomasti hänen ainoa ongelmansa oli se, että hän tunki nenänsä muiden asioihin.